Tämä on vanha Pohjola. Näillä reissuilla testataan ja harjoitellaan vanhanaikaisia etupäässä pohjoismaisia erätaitoja ja erävarusteita. Käytössä on kirves, omatekoinen puukko, vanhanaikaiset tulukset ja yöpymistä varten on villaviltti, lampaan talja ja puuvillainen laavukangas. Tällä kertaa kokeillaan tehdä klassinen rakovalkea, eli 2 pölkystä tehtävä pinotuli, minkä idea on siinä, että se palaa niin hitaasti, että se lämmittää tasaisesti yön yli ja siihen ei tarvitse lisätä puuta parin tunnin välein, kuten tavalliseen nuotioon tarvis. Mennään katsomaan, minkälainen rakotuli saadaan aikaiseksi ja sitten tietenkin yövytään siinä vieressä ja katsotaan, mitä kokemuksia voidaan tämmöisestä saada. Tervetuloa mukaan puuhastelemaan! Mä oon ollut tällä samalla paikalla aikaisemminkin. Silloin oli laavu noiden puiden välissä tossa ja vähän näkyy hiiriä vanhasta nuotiosta tossa, mutta nyt on tuuli eri päin, niin laitan tähän semmosen niin kuin louenmaisen majotteen ja sitten tulet tulisi aika lailla samaan paikkaan tuohon kuin missä ne on ollut viimeksi. Tuommoinen avomajoite, mihin tulee tulet eteen, niin se laitetaan mieluiten sillä lailla, että tuuli tulisi sivusta päin, niin sitten savu menee tehokkaimmin pois siitä, että se on tietysti itsestään selvää, että miksei suoraan tuulta vastaan, mutta sitten sekin on huono, että jos se tuuli tulee sieltä takaa, niin se majotteen muoto pyörittää sitä tuulta ja sitä kautta savua sitten siinä edessä ikävästi, niin mieluiten sillä lailla, että tuuli tulisi sivusta päin. Mulla oli edellisen laavurakennelman noita rankoja tuolla jemmassa, niin ihan hyvä, ettei ne jäänyt kertakäyttöiseksi. Se on pieni ja aika huvittava, mutta se on oma. Vähän vahvistusnarua vielä tähän. Tää on aika jämäkkä itse asiassa nyt kyllä. Oiskohan siinä tulipuut sitten. Hyvän vahvuinen ranka ja se on kasvamaan tosta tollain, ettei se ole maannut niin kuin maassa
toi runko, niin siitä jos ottaisi pari metrin pätkää. Siinä oli vähän jo tekemistä. Tosi hyvä, että toi urakka on nyt tehty. Tai siis keskeltähän se pitää poikkasta vielä, mutta ei se nyt enää oikein tunnu tuon kantamisen jälkeen pahalta hommalta laisinkaan. Tossa on ihan hyvä paksuus tuossa tukissa. Se on varmaan kuin 5 tuumaa, kun se vanha sääntöhän on, että tuuma per tunti, että kauanko se suunnilleen palaisi sitten, niin siinä niin kuin optimistisimmillaan voisi olla niin kuin 5 tunnin yhtäjaksoiset unet sitten siinä. Ja sitten lisää jotain muuta puuta siihen tai jotenkin tällainen, mutta katsotaan. Se on kyllä aika märkä toi tukki, että saas nähdä miten syttyy, mutta mä otan jotain muuta puuta tähän sitten valmiiksi sillä, että mä voin tehdä jonkun toisenlaisen niin kuin pinotulen sitten, jos ei saa kunnolla palamaan. Noin, siinä olisi pari samanlaista pätkää. Sitten ne vastakkain tulevat pinnat niin kuin rikotaan tai niin kuin siihen tasataan kirveellä semmonen toi pinta niin kuin pois ja karhennetaan se semmoiseksi, että se sitten syttyisi hyvin siitä se tukki. Tää paksumpi varmaan olisi sitten niin kuin alapuolelle tietenkin. Sitten tuoreesta koivusta tulee palikat sekä sinne alle että sitten noiden puiden väliin. Eiköhän nyt olisi hyvä etäisyys sitten tuosta majoitteesta. Noihin pitää vielä veistää semmoiset kolot, että toi pysyy paremmin paikallaan tuossa toi alapuu. Toiseen tuli liian semmonen niin kuin leveä lovi, se saa olla yllättävän tämmönen napakka näköjään. Sitten mä en nyt jaksa sitä toista tehdä uudestaan, mä tuen sitä vaikka jollain muulla jutulla vähän sen vielä.
Tähän tulee vielä tämmönen niinku toisen suuntainen tukipuu sitten. Mulla on naula mukana, niin mä lyön sen tohon kiinni. Näillä on kaikilla omat nimensäkin näillä kaikilla osilla tässä. Mä en niitä vaan ulkoa muista, mutta joo, muutenhan tää saattaisi keikahtaa turhan helposti. Ja kun tässä on kallio alla, niin mä en pysty lyömään semmosia niinku vierekkäisiä pystykeppejä tohon, niin mä laitan tämmösen. Eli se tulee tosta naulalla kiinni ja sitten täältä tuetaan vielä vähän tämmöisellä haarakepillä tuohon maahan, niin se auttaa ton pinon pysymään kasassa sitten toivottavasti. Ja sitten pitäisi myös lyödä lukkoon toi etäisyys nukkumapaikasta, että nythän se on suunnilleen joku 1,5 metriä tossa. Se näyttää kyllä ihan niinku järkevältä, että se varmaan voisi olla tommonenkin, mutta kyllä mun vähän tekisi mieli ottaa sitä tulta lähemmäs vielä. Mulla on kumminkin louteessa tommonen pystypuu nyt tossa, että jos tosta pölkky lähtee liikkeelle, niin ei tule suoraan sitten palava tukki syliin, kun nukkuu. Aika hyvältä se vissiin näyttäisi siinä. Ainakin kun tällä ensimmäistä kertaa ihan niinku kaikkien taiteen sääntöjen mukaan yrittää tehdä. Ei tiedä paremmasta. Laittaisiko peräti toisenkin vielä tälle puolelle? En mä tiedä, ei se varmaan tarvitse kyllä. Aika jämpti on, kuulkaa. Aika jämäkkä on. Sitten pitäisi tehdä kauhea kasa kiehisiä sytykkeiksi. Pitää tehdä pienet keittelytulet vielä erikseen, kun en mä yötulta vielä voisi sytyttää, että sit se lämpö riittäisi sinne niin kuin aamuokoon. Teen tuohon viereen pienemmät tulet sitten tässä. Sitten mä saan siitä hyvin sitten tulen tuohon niin kuin rakovalkeeseen. Onpa soudon mallinen nyt tää mun piikki.
Kyllä tämmöisten kesäajan tulien kanssa saa olla aika tarkkana, että mäkin hain veden valmiiksi ja teen kaiken sillä lailla valmiiksi, että mun ei tarvitse sit kääntää selkääni tälle tulelle, kun mä sen sytytän. Että tässäkin vaikka on ihan tallattu niin kuin maapohja, jäkälää sammalta, niin kyllähän siitä lähtee semmoinen pieni liekki leviämään sitten, kun toi nuotio sytyttää sen. No ei se varmaan niin kuin menisi yhtään mihinkään, niin kuin, mutta mä en ota sitä riskiä kuitenkaan, että mä oon herkeämättä tässä vieressä ja niin kuin työnnän sitä palavaa jäkälää ja sitä niin kuin aina lähemmäs nuotiota, niin sitten se tavallaan niin kuin polttaa hallitusti sen alueen siitä, minkä se tuli niin kuin tarvii, että mieluummin sillä lailla, kuin että kauhealla riskillä jättäisi palamaan, joo ei. Se on eri asia sitten, kun syksyllä, niin kuin myöhään syksyllä ja talvella, kun tekee tulia, niin mitään ei saa niin kuin vahingossa syttymään, mutta että kyllä täällä Suomessakin kannattaa olla aika tarkkana noiden kesäajan nuotioiden kanssa. No niin, saas nähdä saanko mä tämän rakotulen syttymään. Mulla on siellä tervaskannon palasia välissä. Sitten mä tuossa veistelin semmoista pientä silppua sinne väliin ja yritin täyttää sitä. Mulla on kuusenoksa tässä, millä mä niin kun koitan sitten löyhyttää jos sais sen nyt vähän niin kuin yhdestä kohtaa tarttumaan sen tulen, niin sitten voisi koittaa vähän niin kuin kovemmalla kädellä levittää sitä tuohon koko mitalle. Mutta katsotaan miten tää menee. Kyllä se varmaan jotenkin menee. Mä tein nyt niin, että mä nostin tätä toista päätyä, että sais sen tuolta toisesta päästä niin kuin syttymään ja sitten koitan löyhytellä tässä, että se leviäisi. En mä ole varma yhtään vielä, että palaako noin niin kuin tukit itsessään vielä, mutta sytykkeet ainakin nyt syttyy ihan hyvin. Huomenta. Kello on jotain 7 paikkeilla. Kyllä mä muutaman tunnin nukuin ihan hyvin. Mä en valitettavasti saanut syttymään semmosena 2 tukin, semmosena klassisena rakovalkeena. Mä todella yritin. Mä tilkitsin sen raon täyteen tervastikkuja ja sain sen palamaan koko matkalta ja sit se hiipui sit uudestaan tikkuja täyteen ja taas palamaan. En mä ole varma kuinka monta kierrosta mä menin sitä, mutta sit mä totesin, että se puun laatu ei varmaan vaan niinku riitä siihen, että pitäisi olla pihkaisempi pölkky tai jotakin. No, mä kaadoin ne alkuperäiset puut sitten niinku 2 puuksi maahan ja lisäsin 3. ohuemman pölkyn siihen päälle, niin sit lähti kyllä palamaan hyvin. Siinähän se nyt palaa edelleen ja hyvin on lämmittänyt. Savu on mennyt hyvin niin kuin pois tästä suurimman osan aikaa, mutta nyt tässä aamusella tuuli rupesi pyörittämään jotenkin vähän eri tavalla, niin välillä on tullut pahasti kyllä savu tähän. Juu, semmoista. Tämä oli mun mielestä jo hyvä yritys niin kuin rakovalkeesta, et ei jää kyllä mitään harmittamaan tästä, vaikkei se 2 pölkyn versio sitten syttynytkään, mutta että nytkin toi palaa tossa vieläkin. Ja se toi tommonen pitkänmallinen tuli, niin se on kauhean hyvä siinä, että se tekee semmoisen niin kuin lämpöseinän tavallaan
kun nukkuu siinä vieressä, niin ei tunnu siltä, että se lämpö tulisi niin kuin jostain yhdestä pisteestä, vaan se on semmoinen niin kuin tasaisempi ja sillä lailla, että tosi hyvä kyllä. Kyllä mä joskus vielä teen sen täydellisenkin rakovalkeen sitten, mutta ehkä se on enemmän niin kuin materiaalikysymys loppujen lopuksi. Joo, tätä oli mukava kokeilla ja hauskaa oli, vaikkei täydellistä rakovalkeita nyt tullutkaan sitten, mutta tähänkin palataan varmasti vielä uudelleen sitten myöhemmin ja näin. Toi rakovalkeahan on oikein semmoinen klassikko suomalaisessa kulttuurissa, että tosi monille se edustaa jotain semmoista hienoa vanhaa aikaa, vanhanaikaista eräkulttuuria ja näin. Ja aika harva varmaan enää tietää tarkalleen, että mikä se rakovalkea on, mutta se nimi kumminkin elää ja niin kuin mielikuvat elää niin kuin ihmisten mielissä ja puheissa edelleen ja näin. No kauhean helppo se ei ole tehdä, niin kuin nyt tässäkin nähtiin, että siinä on jonkun verran askartelua ja siltikin sitten se tasainen palaminen on kauhean vaikea niin kuin aikaan saada ja näin, mutta että parhaimmillaan tämä on kyllä varmasti aivan upea juttu. Mutta mulla ei ole muuta tällä kertaa. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!